Morjesta porukka, mitä pelejä, mun nimi on Tenho ja tervetuloa jouluaaton Euro Truck Simulator 2 videon pariin. Tänä päivänä meillä on semmonen erikoinen kuljetus, että me kuljetetaan Sodankylästä Kokkolaan tietokoneprosessoreita. Mahtaa Kokkolas olla hyvät tarjoukset, kun oikein rekka kärryllinen prosessoreita lähdetään sinne kuljettamaan. Mutta tosiaan joo, tässä on nyt monen sattumusten summa, että yleensäkään ollaan Sodankylässä. Lähdetään siitä liikenteeseen, että minä kuvasin teille jo semmoisen jouluvideon tässä kyseisessä pelissä ja se meni vituiksi. Minä en tiennyt sitä, että ProMods ja sitten lahjapakettien vientihommat eivät täsmää toisiinsa. Ja se meni ikään kuin perseellensä. Ja Ivalosta ei löydy keikkaa, niin sen takia me olemme Sodankylässä. No niin, haetaanpas täältä nyt sitten keissi. Ja taas on vittu yö. You have arrived. Minua ärsyttää, mutta tää on nyt tällaista. Mä en voi tälle mitään. Mä olen aina niinku tietokoneen prosessoreita 3 tonnia. Ei se kyllä 3000 kiloa. Herran jumala, muuten siihen mahtuu muutama kivi. Ryseniä on viime aikoina mennyt aika hyvin kaupaksi. Nyt on ostajan markkinat. Vai onko nyt enemmänkin myyjän markkinat tällä hetkellä? Kokkolalaisetkin tarvittoo koko kylähän uudet prosessorit. Kaikki on ostanut 370X ja 390X. Mitä ne on? Mistä minä sen voin tietää? Nyt ajan vaan rekalla. Virtuaalirekalla. No niin, ja jäädäänpäs. Siitä otetaan kärpeli kyyttihin ja lähdetään vetelemään. Näin. Ja tosiaan, jos et vielä sanonut, niin kaikille oikein hyvää jouluaattoa. No niin, ja siitä sitten turn saadaan right. Lähteä. Then, turn right. Kohti Kokkolaa. Turn right. No niin, ei mitään muuta kuin usvaa vain tulemaan podcasta, niin päästään mahdollisesti joskus perillekin. Rovaniemi, keskustan centre. At the roundabout, take the first exit. At the roundabout, take the first exit. This is a Kosken Corvette X. Take the exit. Motherfucker. Use the right lane, then continue straight. Tiedä, mistä toi koskenkorva tuli, mutta continue straight. Ei sillä ole mitään merkitystä. Ei sillä niin väliä ole. No niin. Sitten istutaan vähän valoissa. Paljonko meillä on matkaa? 465 kilometriä. Kyllä täältäkin vain ajettavaa matkaa. Sitten loppujen lopuksi tuli, vaikka mä yhtäkkiä katsoin kartasta, että ei toi nyt niin kauheen pitkä matka on, mutta kyllä tähän matkalle taas mahtuu tapahtumia. Ihan varmasti. Yritän kyllä ajaa niin kuin mahdollisimman tarkasti, mutta nyt kun saisi mentyä vielä sillä lailla, että ei tulisi yhden yhtäkään sakkua, niin se olisi aivan mieletöntä. Viime video meni jo niin, että ei tullut yhden yhtäkään kolahdusta eikä mitään. Pari sakkua kohdissa, millekä mä en ihan oikeastikaan voinut mitään, koska niissä ei. At the roundabout, niissä take the second exit. Nopeusrajoituksen hitboxi oli mun mielestä väärässä kohtaa. Joku tietysti on munkaan eri mieltä ja päättää sanoa, että miksi et ennakoi. Ei voi oikein ennakoida. Jeesiojoki! Mikä se on tankin tilanne? Tankki on täynnä, kuski on puolehen väliin kelpaantunut. Ajellaan tällä. Ahaa. Olikin Kittilän risteys, mikä oli tuossa oikealla. Päästellään vain menemään sitten
kylmän rauhallisesti. Helekkari, kun tää kellon aika kusee. Tässä saada tähän semmonen always daytime mode. Tai kyllä sellainenkin varmaan on. Olisi nimittäin oikeestikin tosi kiva ajaa jo niinku päivän valolla. Mä uskon, että mä kuulkaa pyyhkäsen tästä nyt tällä samalla vauhdilla ohitta. Sai sen verran hyvät vauhdit tosta, jotta melkein mieluusti ajan tosta ohitte. Mä pelkään noita muita autoilijoita niin saakeli lujaa tässä pelissä, että on niinku ihan pakko niinku vain yrittää päästä ohi tai jotakin muuta. Mä en niitten perään jää jarruttelemaan, koska niistä ei yhtään tiedä, mitä ne niinku touhaa. Najalle ei ihan kuka sattuu. Mieluummin yritän pienessäkin raossa, missä vain vähänkin mahdollista, niin yrittää päästä ohitte, koska se on vaan helpompaa. Joo, tosiaan, mä kuvasin videon jo joululahjojen vientiä Odensesta Prahaan, mutta menin sitten vahingossa satamaan. Minä en tiennyt, että ei saa mennä Promod satamaan, niin se kuljetus meni pilalle, tai kuljetus ei itse asiassa mennyt pilalle, mutta ratti lakkas toimimasta siinä paikassa ja kaikki meni niin kuin koko peli sekaisin sen. Niin. Sen takia olemme takaisin täällä kylmässä Pohjolassa. Olisin mä mieluusti vienyt rahan lapsille joululahjoja, mutta aina ei voi hommaansa valita. Continue straight. Jaha, minne se joulupukki asuu? Me ollaan napapiirillä. Eiku, mitä vittää? Eikö sinulla napapiirin merkki? Arctic Circle. Rovaniemi 10 kilometriä. Ei paha, Rovaniemeltä on kova liikenne. Tulo rekkaa, tulo autoa, tulo kaiken näköistä sekaisin. Tuosta tuolle. Kesikin on ruvennut antamaan aika jeesisti periksi, jotta oikeastaan tämän suorempaa sitä ei nyt saa, mitä se on tässä, mutta tämä vaihteiden vaihto ja tämä niin tekee kyllä ihan mielettömän hyvää reeniä. Tuntuu ihan jeesille, että saisi käden liikenteeseen vielä. Oulu ja Tornio. Tuute Oulu. Vaihdetta vaihtaa. Sitä suurin pykälä päälle. Oho, vähän seilataan, kuka sattuu. Sen nyt olen niin väli. Rovaniemi jäi kauas taakse ja niin muuta kuin kohti seuraavaan paikkakuntaan. Mikä sitten seuraavana täällä tuleekaan, siitä minä en tiedä. Vaihdetaan kaista tuohon ja täällä tuloo. Täällä ollaan ilmeisesti joudutaan ohituskurssillekin. Näkis vain sen, että tuleeko vastaan jotakin, niin mä pyyhkäsisin tästä. Mulla tommonen. Nyt lähtee. Osta ahtaasta kohdasta, mutta ei se paljon auta. Porojakin siinä. Onneksi ei juossu alle, onneksi ei juossu alle. Onneksi siinä on liimatut jalat. Jalat on liimattu kiinni. Ei pääse poro mihinkään. Eneppu tietysti pitää porostansa huolta näillä Eurotruck Simulatorin poromiehillä. Mä joudun vissiin ohi menemään, vaikka välttämättä haluaisi tässä kohtaa. Koskaan tiedä, tuleeko sitä vastaan joku, mutta ai siellä läheltä piti tilanteita ja saappa nähdä reissuja, niin niitä nyt on tällä kanavalla nähty, niin miksikä sitä muuttamaan sitä asiaa sitä pois. Niinhän se nyt kuuluu olla. Mitäs meillä on matkaa? 335 kilometriä tällä hetkellä. Matkaa on vielä ihan hyväisesti jäljellä.
Mutta on sitä nyt ajettu jo 130 kilometriä, mitä se oli. Eikö se ollut 460 jotakin alun perin? Jos kuulkaa, satasen rajoitus. Niin tyhjää vain ohitti. Niin kun miettii justiin tuotakin, että satasen rajoitus ja hänellä on linja-auto, millä nyt periaatteessa on satasen lätkä, niin ajaa jotakin 70 tossa. Tämän takia mä en tykkää näistä muista, tästä muusta liikenteestä. En mä tiedä, pitäisikö mun ladata tähän joku Real Traffic modi tai joku muu vastaava. Joskus mulla oli joku traffic modi, joka oli oikeasti ihan toimiva, mutta tää alkuperäinen liikenne, mikä on, niin tää ei mun mielestä toimi niinku yhtä. Tämän kanssa menee vain oikeastaan hermot. Ennen huoltoasemaa keritään vielä ajaa tos toi. Tämmöisellä pienellä ylinopeudella. Jaha, siitä pitäisikin sitten kääntyä nelostieltä johonkin muualle. Koska päästään valtatie kolmoselle? In 200 meters, turn right. In 200 meters, turn right. Jalasjärven entiseen valtatie kolmoseen vetämään kaljaa. Mulla olisi komiaa, mutta se ei ole nyt mahdollista. Näin. Sitten tyylikäs ryhmittäytyminen ja lusikka tiskihin ja menoksi. Vanhaa Volvoa kaasutetaan ja rääkätään. Saakeli! Oh, 105 taulussa. Tämmönen saturaanen on varmaan ihan hyvä. Tää on niin vanhaa kalustoa, että ei ole rajoitettu mitenkään. Jaha, Kemi tulee siinä seuraavana. 200, noin 250 kilometriä matkaa jäljelle, eli pian on ajettu puolet. Se on hyvä, että keritään näin niin kuin kello on kaksi, niin kerkiää vielä jouluaatoiksi saamaan tuota, niin Kokkolan tietokonekaupan hyllylle. Continue straight. 3000 kiloa prosessoreita, niin mahtaa siitä sitten joutua vielä muutama prosessori kukin konttiin. Siitä niin vaarallisesti vain ohi, väkisin ohitta. No niin. Delay. Mitäs liikenneympyrätä täällä tulee kaksi kappaletta peräkkäin? Oon ajanut tämmöstä ennemmin. Mitä tietoa? On voinut, että oon ajanut. Aika kovalla vauhdilla meinasin vahingossa tulla, mutta take the exit. Kyllä se tästä. Ouluun, 38 kilometriä. Onkohan Oulussa vielä? En oo yhtään lukenut lehtiä ja tiedotteita, mutta onko Oulussa vielä meneillänsä se väkisin makaamisen MM-kilpailut, kun siellä on niin paljon Oulusta kähinää. Kähinää meneillänsä, ainakin silloin yhdessä vaiheessa, että paisui kauheat jutut. Mutta nyt ei ole vissiin otsikoissa ollut. Jaa,
ajaa 80, kun vain sai ajaa. Niin siinä liikennemerkistöt kyllä oli, mutta mä ajattelin, että jos nyt vähän lujempaa olisi saanut päästä. Kyllähän mä voin tietysti ajaa niin lujaa kuin mä haluan. Niininki. Sumua kuusamme. Sitten alkas taas niin sanottu moottoritien osuus, niin saadaan päästä semmoista riipästä saturaasta tästä, niin... Niin. Reipas saturan 110 lasissa. Kyllä täällä vaan rupeaa pikkuhiljaa niin kuin näyttämään sitä, että ehkä päivä saattaa tästä paljeta, mutta mä epäilen 179 kilometriä matkaa jäljellä. No, kyllä se voi ehkä pikkusen tuota niin paljeta toi. Ai, mitäs täällä? Okei, mun pitää ottaa tästä nyt melkein kierto. Navigation resumed. Mä vedän tästä nyt tämmöset. Pääsen varmaan ton tilanteen ohitte, kun mä vedän tästä. Vain ukandat. Navigation resumed. Vähän siellä kärry ottaa tuon kaiteeseen, mutta ei käynyt kuinka. Noni. Ai saakeli, siellä on vissiin... Ikävää, että näin jouluna tapahtuu tommosia pahoja kolareita, että ihan helikopteria kaikkia tarvitaan. Siitä selvittiin yllättävän hyvin. Continue straight. Se on kyllä kiva, kun täällä on näitä onnettomuuksia tämmöisiä, niin kuin tuo kivan lisän tähän peliin. Vaikka se tietysti onnettomuushan ei ole ikinä kiva, mutta niin kuin se, että se tuo tähän peliin semmoista omanlaista fiilistänsä. Ihan kyllä mun mielestä hauska. No niin, ja sieltä. Use the right lane, then take the exit on the right. Täällä on kyllä Kissalan poikia hyvin paljon. Tähän on liikenneympyrä laittaa. Joku saakeli. Take the exit on the right. Kokkolaan 175 ja Kokkolan tietokonekaupalle 146. Se on vähän syrjäs Kokkolasta, mutta tuota, niin ei sen nyt on sitten niin väliä, niin kyllä te tiedätte. Tommonen mukava 90. Tällähän me päästetään hienosti. Periaatteessa tuolla voisi kyllä, mä en tiedä toimiiko toi navigaattori, jos mä otan ton navigaattori, niin toi puheohjaus, niin toimiiko se ollenkaan. Mutta periaatteessa tuolla puheohjauksella voisi joskus koittaa niin kuin ajaa ihan pelkällä puheohjauksella, että pääseekö sillä perille. Ja kyllä sillä, niin kuin, mä uskon, että pääsee sillä perille, siinä ei ole mitään, mutta sitten taas se, että se pitäisi aina huomata myöskin sitten käyttää sitä ja ottaa huomioon, mitä se sanoo. Että se on se, niin kuin se ehkäpä jopa suurin, mikä siinä saattaa olla, jotta välttämättä niin ei käy. Aika kovat ylinopeudet. Tämmöstä 90 tienoilla. Tämä on täydellinen vauhti. Tässäkin vauhdissa joutuu ohittelemaan. Lohitaita, saatana. Turisteja. Tää on varmaan lähtenyt ostamaan jo prosessoria itsellensä. Siellä olisi se AMD FX 4100, niin tuloa ne tietokonekauppaan tänään, niin olisi pelattua sitten tuota Spider-pasianssia ja Miina Harava Ava Täpöllä. Pyörii varmaan 100 freimiä. Ei muuta kuin ohi vaan. Tää keritä ennen sitä sinne kaupalle. Täällä tulee joku
terävänlainen mutka. Tää pikkusen pudottaa vauhtia, että lähde kiikku heijaamahan. Ja se lähekkää. Joku vai meidän asuntovaunun kanssa? Voi jukulauta. Onneksi huomasin tuosta navigaattorista katsoa, että liikenneympyrä tulee vastaan. Muuten olisin kyllä yrittänyt tääkästä ohittaa. At the roundabout, take the second exit. Take the exit. Näin. Jaha, Kalajoki. Herra Tikkunen. Maailman suurin miekkamies. Missä olet? Mä tuun Kaljalle. En sä asut, saatana! Continue straight. Jatketaan matkaa kohti Kokkolaa. Ei ollut kyllä Kalajoki mun mielestä kauhean tunnistettavissa. Onko tässä nyt ne urbaanilegenda hiekkadyynet? Where's the Pimmer party? Häh? Pohjoismaiden suurin mies love mies tapahtuma. Ei sitten. Ei välttämättä. Vähän sota sittenkin puhua, kun omaskin pihan sopemaari. Mutta on eri juttu sitten se. Mun oma on rikki. Jaha. Mitäs täällä on? Täällä ollaan taas tienposkasta. Tänne on heitetty varoituskolmio ja... onko siinä vähän tullut tuota niin... Niin. Olikohan tuo takana tuleva gynekologi, jos sillä oli peränä jo oikeus. Ilmeisesti hän ei ollut. Kun poliisista kaikki oli paikalla. Paljonko meillä on 21 kilometriä? 21 kilometrin päästä minä toivottelen teille erittäin hyvät joulut. Ei ole enää pitkä matka. Ja yhtäkään sakkua ei ole tullut. Tässä ei ole tapahtunut itse asiassa mitään vielä. Nyt sitten joku No nyt tulee sitten unenpuuta sakot. Ei kai se ihan vielä tule. Tässä hetkenäkään kerkiä haukotella ennen kuin se... rupeaa unenpuutteesta valittelemaan. Mun muistaakseni... Use the left lane, then turn left. Use the left lane and turn left. Yes, I will do. Turn left. Kyllä! Tosta noin! In 200 meters, turn right. Ja jahka tästä löydetään joku rekkakauppa nyt pian, niin ostetaan kyllä joku toinen rekka. Kasvulle tohtii soittaa. Emäntä soittaa. Ei nyt, nyt ei ihan lähe. Jaaka tästä löytyy! Ei löytynyt mitään! Te ette näe mitään! Täällä ei ole mitään nähtävää. Täällä ei ole Mercedes-Benz rekkakauppiasta. Fuck this shit! Mulla ei ole kyllä raha laittaa semmoseen passiin. Mä en oo kyllä kokeillut semmoista, mä oon ihan okkin. Mun prosessorit vissiin viedään tänne takapihalle. Älä polttele siinä, hei, mene töihin siitä. No niin, missäs täällä on? Se on tuossa, selvä. Mutta mä nyt sammutte. Näin, ja yritetään
heittää se tosta noin ja laitaa se mahdollisimman suoranainen linja sinne. Nä. Sitten lähdetään. Pörröttelemään sitä. Vähän vielä sais taittaa ja sitten ehkä vähän oikasta. Lasi, päätä vähän lasista pihalle, toivottavasti ei oo kylmä, jottei muutu. Tuu naama pääksi ja tuu kasvohalvausta. Ei se taittuisiko se tosta? Se on vähän siinä ja siinä. Taittuu se. Näin. Kyllä, ei mitään muuta kuin kärry irti ja loistavaa. Uulalaa, 25 tonnin tilit. Mielettömän hyvät joulubonukset. Tänne on kiittää kuittaa, kiitos kaikille, että olette mukana tsiikaamassa videoon ja oikein helvetin hyvää joulua teille, rakkaat ystävät. Ja muistakaa tilata kanava, lisää Eurotruckia tulee ja kun mä sanoin, että kun rekkakauppa löydetään, niin joudutaan rekka ostamaan ja se on nyt sitten se vitun mersu. Mutta oikein hyvää päivät kaikille, moi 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 moi!